Autotalleista lämmitetyille lavoille. Brilliant Rangers levittää biletyksen ilosanomaa kaduilla ja kodeissa. Vielä kerran, iso käsi! Tuomarit on koko ajan ollut nyt selvittämässä tuloksia tästä mahtavasta kisasta. Tähän väliin voidaankin leikkiä aikuisia ja kertoa vaikka meidän sponsorit. Cosplay Finland Tour sponsorit B2, Urumi, Egmont, Sinoperi sekä Natura Guardian. Tampere kumplii cosplay-kisan kumppaneina toimii Aamulehti. Iso käsi niillekin. Tuomaristolla on yhä sormi suussa. Ei kauan. Otetaan tämmönen pieni leikki, että mistä me olemme? Pirkkala! Onko täällä ketään Pirkkalasta? Onko täällä ketään Lahdesta? Siinä on hyvä lääkitys tänä päivänä, ei tarvitse huolehtia mitään. Onko meillä täällä jotakin tiedossa? Eikä. Onko täällä ketään Hervannasta? Teitä varten on semmonen erillinen ovitua sivussa, missä lukee, tiedätte kyllä mitä. Puu ja palikka! Ja semmonen valkoinen auto ulkona ottamassa teitä. Jaha, tuloksia ollaan saatu selville. Päästetään. Siellä vielä ehkä vähän mietitään muutamaa yksityiskohtaa ja nyt mä oon ohi mun muistinpano. Ja sitten mennään tähän Egmontin. Hienosti valaistun standin eteen. On Sinoperit ihan hyvä, mutta tää on ihan. Aika varmasti! Elikkä. Nyt tuli taas vähän. Mä pistän semmoista huomenna jalkaa, niin ei ihmiset saa niin paljon traumaa. Mutta. Joo, niin. Tuli semmoinen ongelma, että mä keksin nyt tällä kertaa palkinnon perusteella sen, että kaksi kertaa menin tuossa kun kilpailijoita tuli tuohon esille. Ja no, siinä oli yksi i liikaa, mutta koska jokainen on mystisiä voimia, niin otin kaksi palkintoa mukaan, eli näin tämän tapahtuvan ennakolta. Ja ensimmäinen iihin aiheuttaja oli kilpailija numero 4, Ichiko Momomia. Voi tulla hakemaan täältä palkintoa. No niin, vääntä! Ennen kuin mietin, kerros vielä, että miltä nyt tuntuu? Oikein hyvä. Iso käsi vielä kerran. Ja toinen ii tuli melko pian ensimmäisen iin perään. Ja nyt pelätään vähän omalla pussiikin, eli 11 Fuskijukin nurka. Hyvä tulina! Pistetä myös energistä esiintymistä. Vielä niin kuin mietin. Jatko se koskaan teet? En. Mitä sä juot? Sake! Siinä oli taas vastaus. Iso käsi! Ja tosiaan sitten kun tuomaristo ilmoittaa meille tämän top 10 finaaliin pääsee, niin he jäävät mielellään tähän lavalle sitten. Eivätkä katoa mihinkään. Onko meillä tietoja tuolta tuomaristo? Meillä on tietoja! Eli ensimmäisenä jatko menee numero 4, Neko, Ichiko Momomi ja Tokyo Miu Miu. Ja puhusta voisi sanoa, että Söpös Overload, vaivaa nähty asuntoon. Tänne saa tulla seuraa vanhaa setä, otetaan läsnä.
Nyt seuraava tasa. Ja seuraavana jatko menee eloisen asenteen ja energisen shown takia. Numero 5, Tom Nurmi, Suukukunissakin. Hyvä esiintyminen ja harmoninen kokonaisuus. Numero 11, Pikku Tunari, Nurika Fusikin Juuki. Ja tämä onkin arvottavissa. Numero 13, Chiu-chan, Papidi, Dragon Ball Z, paras pää. Numero 18, Tinted-san, Female High Priest, Ragnarok Online. Mikä on jäätä lisää? Jatkoon pääsyyn takaisin rohkea puhuun. Seuraavana numero 20, Asaki, Slayer, jotenkin porro. Please. Hyvät pisarat ja hyvä kokonaisuus. Seuraavana tyttöjen suosikki ja joka on opin unelmavävy. Numero 21, Urho Heinonen, Cloud Strike. Jatkoon pääsee numero 23, Nevada, Esther Blanchett, Trinity Blood. Ja seuraavana söpö maskaratikku, numero 25, Jenna Ranta, Ajan Mirei, ne on kenties Evangeliin. Aita! Ja viimeisenä, mutta ei vähän sempänä, numero 26, Patrick Peltonen, Halloween Sorokin. Ei, se on söpö miulle. No niin, sitten jos vielä finalistit tähän asennoituu paikallaan. Tiivistystä. Ollaan taas hyviä ystäviä. Ja mainittakoon sen verran, mitä mä unohdin kertoa tuolle nyt lähes animeksi kelpaavalle sukupuolesta, en nyt tiedä, mutta persoonalle, joka teitä piti viihdettä, niin voittajille on luovutettu täällä Cosplay Finland Tourin uniikkiuden tyylin mukaisesti täysin uniikit ruusukkeet, joista jokainen on paitsi erilainen, ovat myös sellaisia, joita ei saa muuta kuin tässä tapahtumassa taas tuollaisia. Ja lisäksi Aamulehti on pakannut sinne vähän leffalippuja heille kuoreen mukaan. Mutta nyt he sitten vähän sommitellaan siinä ja otetaan pikkusen kotoja. Ja pyytäisin, että finalistit jää tähän vielä hetkeksi, jos tässä sitten halutaan lisää kuvia otella, mutta mä luulen, että meillä on jonkinlaisia vihjeitä, joita tämä näin niin lähes animeksi kelpaava persona haluaa jakaa. Vihjeitä muun muassa poistumisen saralta löytyy. Tää voidaan katsoa. Täällä näyttäisi olevan yötalolla teille kaikkea kivaa. Voi ei, onko se? On se homoeroottinen jaoi mannia! Myönnän, että on ollut hieman vaikeuksia viime aikoina täällä.